Mä oon tuulipetäjä ja purjelautailu on laji. Ja oon nyt 25-vuotias. Mä oon tossa parikymppisenä vasta ruvennut kisaamaan purjelautailussa. Että aikaisemmin tai vesille päädyin jollapurjehduksen kautta. Et siinä on samanlaisia ratoja kierretään kuin purjehduksen muissakin olympialuokissa yhteislähdöllä vastatuuleen, sivutuuleen, myötätuuleen ja se, joka aikana maalissa, niin voittaa. Purjelautailussa kisataan myös temppusarjoissa, niin kuin wavy aalloissa ja sitten freestyle ihan sileässä vedessä ja kaikkea semmoista hyppyä, mutta et niitä mä en tee ollenkaan. Et mulle niin kuin, se ei ole tyyli niinkään, vaan nopeus. Tai eikä nopeuskaan, vaan se, että on ennen muita maalissa. No, purjehduksen, siis toi kilpailumuoto kiehtoo mua ja mä tosiaan jollalla kisasin aikaisemmin, mutta purjelaudassa kyllä se on se vauhti ja fyysisyys. Et sitten laji muuttuu tosi paljon, kun olosuhteet muuttuu. Et kevyellä tuulella, siinä ei nyt välttämättä sitä vauhdin hurmaa ole, mutta siinä on sitten muita juttuja. Sitten taas kovalla tuulella se välillä menee kyllä liiankin kovaa. Se on mikä päivä ei ole samanlainen, että ei niin kuin mitään tiettyä liikerataa tai semmoista niin kuin suoritusta ei hiota, että treeni muuttuu kyllä joka päivä. No joo, surfimeininki, onhan se semmoinen, niin kuin, no mitä se nyt sanoisi, semmoinen elämäntyyli, kyllä jonkun verran tämä laid back, että ei nyt liikaa niin kuin stressata, mutta kyllähän tietenkin, niin, lainelautailu on sitten silloin, kun ollaan niinku ilman puritta vesillä, niin se on aika paljon enemmän semmoista kyttäilyä vielä, että odotetaan niitä oikeita aaltoja ja sellaista vielä siihen liittyy ehkä enemmän semmoista rannalla hengailua ja poseerausta. Mutta kyllä kun olympialajista on kyse purjelautailussa, niin onhan siinä tietenkin välillä pakko olla vähän tosissaankin, että aika tiukkaa treeniä ja sitten kuitenkin pitää niinku saada tai siis niin, fyysisesti olla hyvässä kunnossa ja sitten muutenkin taustat toimii, ei sitä nyt ihan joka päivä voi vaan katsoa, tai sataa, eipäs mennäkään tänään. Mun treenistä semmonen ehkä 60% suunnilleen, vähän reilu puolet tapahtuu vesillä ihan lajia sitten, eli me kierretään erinäisiä ratoja sitten semmosia lyhkäisemmällä radalla kierretään vedessä olevia pojuja, niin kun tulee enemmän tekniikkaa ja tiukkoja tilanteita, tai sitten pidempiä, pitkiä suoria saadaan vetää puoli tuntia vaan yhteen suuntaan ja aina pysähtyä pari minuutin välein vaihtaa vähän asetuksia, purjetrimmiä, tämmöistä niin kuin vauhdin hakemista, niin vauhtivertailua, sellaista tehdään aika paljon. Ja tietenkin sitten ihan kilpailuun, niin kuin ihan kisan mittaista kisaa, eli puolen tunnin rataa, niin ajetaan myös aika paljon. Sitten se 40% vähän vajaa puolet, mitä tapahtuu niin kuin kuivalla maalla, niin kestävyystreeniä tosi paljon, eli mä juoksen, pyöräilen, jonkun verran kanssa uin ja talvella Suomessa hiihdän. Että kyllä semmoinen monipuolisuus siitä, että se on niinku ihan peruskunto ja siis hapenottokyky tarvii olla aika kovalla tasolla kuitenkin. Sitten voimatreeni jonkun verran tulee tehtyä puntilla, mutta ettei siinä niinku mitään maassa kautta kyllä oikeastaan missään vaiheessa ole.